just tuli tohon näkyviin taululle, että saadaan jättää meidän laukut. Alkaa olla jo vähän haikeet tunnelmat. Käytiin hyvästelemään kaikki kaverit ennen kuin lähettiin ja vitskuhan siinä tuli. Miten se sanoo? Miten sujuu? Kello on... Onko se 1:15? Hengissä ollaan ilman riitaa. Yeah. Kello on varmaankin, eikö mitä hittoa, se on vasta jotain 2. Silmistä näkee, että väsyttää. Me löydettiin sellaiset lepotuolit tosta ja käydään nukkua aika sujuvasti. Meni kaikki check-init ja kaikki. Ja nyt kun kattelin tässä itteeni, niin taas mä kaivan korvaa. Joo. Vieläkään ei olla riidelty. Mä luulen, että kumpikin on vaan jotenkin tosi onnellinen siitä, että päästään kotiin. Kello on nyt jotain 5:30. Ei ole enää kauheasti aikaa ennen kuin lento lähtee. Ihan vaan sellainen vinkki vitonen, jos joskus oot ihan sika-aikaisin kentällä, niin älä tuu sellaisella ihan järkettävällä kaveriporukalla huutaa siihen, kun jengi nukkuu. Meillä oli tossa vielä varmaan tunti aikaa nukkua. Sitten siihen tuli sellainen parikymppisten poikien porukka, varmaan lähdössä johonkin ryppyreissulle etelään, mutta silti siis mä olisin voinut heittää niitä tällä pullolla äsken. Mutta pian olemme koneessa ja sitten Suomi täältä tullaan. Se kertoo nyt tunnelmat. Mä tiedätkö, että ei ole enää tunnelmia. Ensimmäinen yö nukuttu Lohjalla. Täällä mun vanhempien luona. Eilinen meni jotenkin aika silleen vähän semmosissa jälkihöyryissä. Iskä käytti mua ja Matiasta kahvilla ja oluella ja kaikkialla ja nyt on niinku sellaiset pakolliset hoidettu ja nyt ehkä pystyy jo vähän vaan viettää lomaa. Emelikissa menee tuolla jossain pitkin puskia. Fiilikset on vähän jotenkin silleen sekalaiset, että aika poikki. Ihan vaan sen takia, koska oli niin katkonainen yö siellä kentällä. Mutta jotenkin se vuosi tsempannut koko aika englanniksi ja kaikkea, niin kyllä se ihan silleen hiljaiseksi vetää. Siellä. Ei kai siihen muuta kuin, että on hyvä olla Suomessa. Vai mitä, Emeli? Vai mitä? Selvä. Nyt taitaa olla ruoka-aika. Lisää tällaisia samanlaisia idioottimaisia videoita mä veikkaan, että tulee jatkossakin tänne. Joten
Olkaa hyvät.